Olen Virpi Väre ja olen Tuusulan seurakunnan hautaustoimen ylipuutarhuri ja vastaan hautaustoimesta. Tuusulan seurakunnassa on 4 hautausmaata: Paijalan hautausmaa, Kellokosken hautausmaa, Jokelan urnalehto ja Kirkkopuisto, joka on myös museohautausmaa. Hautausmaan hoitaminen on lakisääteinen tehtävä, se pitää olla hoidettu, ja tähän kokonaisuuteen liittyen niin ostettiin hautakarttaohjelma, mistä me nähdään helposti, kun liikutaan kentällä, haudat. Me löydetään haudat työntekijöiden kanssa. Meillä näkyy, mitkä haudat on hoidossa. Esimerkiksi, että jos on huonokuntoinen hauta, me voidaan tarkistaa heti tästä karttaohjelmasta, että onko se hoidossa vai ei. Katja Bergroth, hautausmaamestari Tuusulan seurakunnalla ja Paijalan hautausmaalla. No ennen tätä hautakarttajärjestelmää niin mulla oli semmoinen paksu kansio, missä oli 338 sivua. Et esimerkiksi jos mä lähdin myymään, niin mä otin sen paketin mukaan. Jos mä lähdin vaikka haudankaivuuseen, että mä etin jotain tiettyä hautaa. Eli sit mä olin tuolla toimiston seinällä katsomassa karttaa, ja että tosi paljon vähentää sitä niin kun logistiikkaa sillä tavalla, että mä ravaan kartoilla tai toimistossa. Mä oon Riika Raunisalo ja täällä Tuusulan seurakunnassa toimin hautaustoimen toimistosihteerinä. Hautakarttaohjelmassa on niin kuin selkeitä etuja juuri nimenomaan omasta kohdaltani, erityisesti tämä hautausmaankävijöiden opastaminen. Eli helpottaa työtä ja myös sitten näiden kävijöiden käynti täällä hautausmaalla on helpompi. Asiakkaat on nimenomaan kehunut sitä, kun he on soittanut esimerkiksi toimistoon ja kysyvät, missä on jonkun hauta, ja kun heille lähetetään tuolta karttaote PDF-nä, missä niin kun pystyy sen avulla suunnistamaan, niin siitä on tullut pelkkiä positiivisia kommentteja kaikilta, että vau, onpa upeata ja mahtavaa, että tämä helpottaa.